Sama on. Tosiaan, suurimpia aarteitahan on tietysti nämä taivaan timantit ja rubiinit, topaasit ja muut arvonnaiset. Ja näitähän ei löydä keräilemällä. Niin, kyllä kaikkea muuta löytyy. Kyllä euroja ja dollareita ja tällaisia pyörii kultakimpaleita jalassa. Mutta todelliset aarteet, niitä ei löydäkään etsimällä. Moni on hukkunut tuonne kyllä minä tiedän onkaloihin ja itse etsin onkaloihin ja ne siellä pyörii vieläkin ollaan etsimässä. Niin. Mutta mistä sitten saa aitoja timantteja ja rubiineja taivaana? Tietääkö yksikään prinsessa? Mitäs sinä, prinsessa? Sinä, joka hukkasit sen ilon. Jeesus on annanut takaisin. Lahjoksi? Lahjoksiin. Totta. Mistäpä muualta prinssit ja prinsessat saisivat rubiineja ja timantteja kuin isältään? Ja veljet. Ja veljettä. Sitä varten on olemassa myös ritareita ja Jeesusveli, mutta on näitä pienempiäkin veljiä niin kuin minä. Minä olen niin pieni, mutta kyllä nyt aika pieni on. Etenkin kyllä aika pieni, kaikkihan on aika pieni. Mutta kyllä meillekin annetaan välillä sellaisia jalokiviä, mitä sitten voidaan antaa toisillemme. Sehän on mukavaa. Kaikilla on. Mutta tulin minä muutakin kertomaan. Toki tänään te saatte jotain, eikös vain sinulla ole annettavana jalokiviä nyt niin kuin sitten. Minä käsitin, että te teette täällä nyt sellaisia jalokiviä synnytätte tänään. Kyllä. Juu, kyllä. Eli tänään todella te saatte arvokkaita jalokiviä. Ne on todella arvokkaita. Ne on niin arvokkaita, että minä pidän niitä aina kädessäni, koska näillä jalokivilla on sellainen ominaisuus, että näistä tunnistaa. Niin. Aina kun veluetaan, mitä siellä on, tule näyttämään ihan lähellä. Haluatko sinä, että näkyy oikein lähellä? Okei, kyllä. Nämä on kyllä niin hirveän pieniä, mutta näkeekö, mitä siinä lukee? Brave. Mitäs se oli? Oliko Brave oli rukoilla, Brave, oliko se, mitäs se oli sitten? Se oli rohkeus. Kyllä, rohkeus. Rohkeus on yksi suurimpia timantteja. Kyllä. Mitäs sillä rohkeudella, mitäs se rohkeus nyt sitten on? No kyllähän se tietää sitten, kun sellaisen omistaa. Niin, kyllä. Mutta niin. Minä ainakin tiedän, että minä saan omistaa, kun on hirveän pelokas ja arka ja ujo. Onko se jotain vastakkaista? Se on niinku just ihan juuri noin, mutta päinvastoin. Just sitä se on. Ja esimerkiksi tämä jalokivirosvo, joka tuolla oli, niin hän oli juuri semmoinen, joka kyllä koitti viedä minut myöskin rohkeuden aikaisemmin. Sen takia minä otin Elvihirven mukaan, etten yksin tänne tulisi. Kyllä meitä tarvitakin joskus pelottaa. Mutta ei saanut vietyä rohkeutta. Tänne minä tulin, rohkeuden säilytin ja saa tutustua moneen mukavaan ystävälliseen prinsessaan. Ja sitten, mikäs tuo sitten on tuossa toi? Osaatko sinä lukea? Osaan. Onpas tää isoja tyttöjä osaatko lukea väärinpäin? Rehellinen. Voi ei, te osaatte lukea väärinpäinkin. Minä hyvä jos oikeinpäin. Rehellinen, kyllä se on yksi suuri timantti kanssa. Rehellisyys. Mitäs on ei-rehellisyys? Tietääkös joku, että mitä on, kun ei ole rehellisyyttä? Me ollaan prinsessoja. Te ette tiedä edes, oi kuinka jaloa ja kaunista on. Ettehän te voi sellaista tietää, te kauniit prinsessat. Joo, se on sitä, jos joku vie teiltä rehellisyyden timantin, niin teistä tulee epärehellisiä. Sitten te osaatte kyllä valehdella, varastaa tai luimulla pois tilanteesta, jos vähänkin sattuisi olemaan miellyttävä. Vaikka sen jotain sitten satuttaisikin tai loukkaisi. Semmoista se on se epärehellisyys, mutta ettehän te semmoisesta mitään tiedä. Ja hyvä, pitäkääkin näitä
näistä huolta näistä jalokivistä, koska on monia rosvoja, jotka ne haluaa viedä. Kyllä, pelko on yksi, joka kovasti koittaa näitä viedä, rehellisyydenkin. Monelta on viety rehellisyyden timantit pelolla. Mikäs tuo sitten on tossa? Ystävä, säkin osasit miten väärinpäin. Ystävä. Se onkin vähän vaikeampi. Millainen on oikeasti ystävä? No, tämä timantti, tämä on siitä jännä, että tämä vähän kytkeytyy kaikkiin näihin muihin. Mä luen muut tästä nopeasti myös. Eli on myöskin aito, aitona oleminen on Antti. Samoin on luotettava ja rehellinen ja rohkea. Nämä kaikki liittyy oikeastaan myös ystävään. Eli ystävä ei voi olla, jos vaikka, vai voiko olla ystävä, joka vaikka on epärehellinen sinulle? Onko sellainen ystävä? Niin, se on semmoinen keinoystävä ja valheystävä. Se on valheystävä. Ei voi olla ystävä samaan aikaan ja valehdella samaan aikaan. Ei siinä samaan aikaan olla ystävä ja sitten käsitaskussa ja vielä timantteja. Ei se ole ystävyyttä. Niin? Mitä sitten, jos tekee mieli olla sellainen valheystävä silleen pikkaisen? Pikkaisen? Niin. Tekee mieli olla valheystävä? Niin. Jollekin vähän niin kuin miellyttää tai muuta. Niin. Se johtuu vain siitä, että se pelon, liedon, kierro, ohikäärme on saanut sinut uskomaan, ettei sinusta pidetä. Ja sinä luulet, että sinut pitää miellyttää jotain. Sinulta on silloin viety yksi ainakin rohkeus. Sinulta on silloin viety. Ei auta muuta kuin mennä isin luokse pyytämään. Semmelaritarilla on myös tehtävänä prinsessojen ja neitojen pelastamisen ohella on näyttää tietä aarteille, aarearkulle. Aina voi mennä isän aarearkulle. Se on ihan oikein, ei ole varastamista. On sama perhe. Isä antaa mielellään hänen jalokivet meille käyttöön. Jos puuttuu jotain, on varastettu joku, niin saa mennä hakemaan sieltä uudelleen. Jos vaikka nyt on sen rohkeuden menettänyt, niin sieltä saa hakea rohkeuden. Ja Isän taivaan Isä Jeesus, suuren ruhtinas, on meidän parhaat ystävät. Minkälainen on sitten sellainen valheritari? Valheritari. No, yleensä he ovat yhtä komeita ja koppavia kuin minä. Mutta se ero meissä on. Valheritarilla ja oikealla ritarilla. Että oikealla ritarilla on nämä kaikki jalkivet oltava. Ei sitä muuten ole ritari. Koska ritarit, nehän auttavat neitoja ja kaikkia pulaan joutuneita. Kuinka sitä autat, jos olet itse ryöstetty, eikä sinulla ole mitään enää? Niin, kyllä, aidon ritari tunnistaa näistä. Hän on sinkere, minäpäs luttaan, aito. Sitten hän on ystävä. Sitten hän on luotettava. Juu. Sitten hän on rohkea. Mitäs se rohkeus muuten oli? Onko se... Niin, kyllä Johanna prinsessa saa vastata. Saat sinä vastata. Se oli se vastakohta sille, että niin. Ei ole pelokas ja eikä pelkää ja sellaista. Niin. Mitäs sitten jos pelottaa kuitenkin vähän, niin onko se menettää? Menee isin luokse sitten menee hakemaan sieltä Aivan. Sieltä saa hakemaan rohkeutta. Niin. Joo, aivan kaukalla sieltä saa. Ja jos onkin hakemassa rohkeutta, vaikka uskaltaisi varastaa jotain, niin siihen ei kannata rohkeutta hakeakaan, kun sehän on aivan tyhmää. Eikä ritarit ja prinsessat semmoisia tee ollenkaan. Aitojakin he ovat.